Eikä saa kotiin takaisin. Rakkaus ja juuret, sinäpä sitä itse kullekin. Rakkaus ja juuret. Kävelin kivisiä katuja, ajelin kehäteitä, hiihtelin elämäni latuja. No me ollaan Kivisen perhe Höljäkästä ja meidän perheeseen kuuluu mies Marko Kivinen, minä äiti Marja Kivinen ja Iida ja Paavo meidän yhteiset lapset ja Ville ja Viivi minun aikaisemmasta avioliitosta. Ja täällä meillä Höljäkässä asuu niin kaikki muut paitsi Ville. Ville asuu isänsä luona Helsingissä ja käypi aina täällä lomilla ja viikonloppuisin silloin tällä. Mä sain senkin mulla. Silloin kun me tänne Höljäkkä otti lähössä, niin ennen sitä oli elämä semmoista. Ville ja Viivi kävi viikko iskänsä luona ja viikoittain joka toinen viikko minun luona Santahaminassa tämän meidän luona. Ja sitten tietysti siinä ennen kuin tätä Höljäkkää oli oikeastaan, niin Viivi oli jo muuttamassa meidän luokse ihan pysyvästi, että kaipas varmaan sitä äitisuhdetta hieman enempi. Ja Ville sitten koko aika ollut, että isänsä luona haluaa kanssa asua ja olla enempi. No okei. Kyllä se on ihan, tai todella haikealtaan tuntunut. Että on se aika vaikeaa ollut, kun on koko ikänsä asunut isoveljensä luona, niin sitten kun joutuu pitkän matkan eroon, niin on se vähän sille haikeaa. Ennen kuin lähdettiin, niin olihan se semmoinen hirveä puntaroita, että voiko äiti jättää lastansa. Että sehän se oli. Ja se ympäristön paine, että yllättävän moni ihminen uskaltaa sanoa, että miten sinä voit jättää lapsesi. Että miten sinä voit olla niin kamala ihminen. Mutta sitä Markon kanssa puhuttiin paljon ja tosiasia on, että lapset on annettu lainaksi. Jotkut menettää lapsensa paljon kamalammalla tavalla ja lapset vanhempansa. Me ollaan olemassa. Meillä on hyvät välit, ne ei ole hävinnyt minnekään. Se on, niin kuin, se on elämä. Lopeta jo. Mitä sinä siellä ääryy? No mitäpä sisko? No mitäs tässä? Lähettiin mäkkeä laskemaan, mutta sinä nuotin jo teet. No kun on meillä rakova lakkeet, vaan kun eikä tarpeeksi aikaa se älytty lähteä sytyttämään. Niin. Makkaraa tulee omasta illalla ollaan minä sinne. No. No nyt se kastui tämä. Pallaa. Se ei tuo Villekään tullut, no lähti aamulla Helsinkiin. Joo. Harmi olisi ollut kiva. Ois. No se on kivempi tietysti hänen, niin kun huomenna on viimeinen vapaapäivä ja sitten taas koulu alkaa ja ne tytöt. No ne. Onhan niitä täällä. Ois ollut, sitä minä toivon. Tieltä minä hilleisin. Niin. Ei tämä palaa. Tosi hyvinhän nämä on kyläläiset ottanut. Tosi avuliaita ollut, että pyytämättä auttavat aina. Se on niin kuin nolla. Jännää. Helsingissä kun oli, ne ei pyytämälläkään välttämättä apua saanut naapureita, mutta täällä niin se on ihan toisenlaista. On ja sitten se, että niin kuin osataan pyytää takaisin. Että se ei ole semmoista niin kuin, se on hirveän mutkatonta. Tai sitten kun ei haluta niin kuin rahaa, että tiellä ei rahalla pelata. Vaan se on sitä, että mie on hyvä siulle ja luotan, niin Ossi ei sitten miulle. Ja minusta se on niin kuin tosi, se on sitä karjalaisuutta.
vaikka silloin Helsingissä ajateltiin, että meillä on kaikki hyvin, olihan meillä tietyllä tavalla, mutta se tunne just siellä, että kun jotain uupuu ja se ratkaisu, että tuli tänne, niin kyllä se on niin kuin joka päivä tuntunut, että me on molemmat sitä sanotaan 1000 kertaa päivässä toisille, että ihana kun tultiin tänne, että uskallettiin lähteä, niin jotenkin tuntuu, että täällä eletään oikeasti sitä meidän elämää, ei mitään mukaan elämää ja miltä se toisille näyttää elämää, vaan eletään just sitä meidän perheen elämää. Se on Älä sitten tuhla maalilla. Se pitäisi jokaisen ihmisen tajuta, kella on perhettä ehtissä. Sitten on hyvä. Ei haittaa. Kannattaako se Iidanen omat maalijuttusen, niin Paavo voi kanttaa oman pensin. Ja äiti ottaa nämä ja isi voisi kanttaa tuo ison maalipenin tuosta ylöspäin. Tarviiko tätä sinne? Täytyy se Joo. No otapa siinä, niin viiä näitä, niin Paavo on ja sinne äiti voi hakea sinun sitten. Vai pääset siellä Viivin kanssa? Pääset hyvin. Viivikin pääsee omaan. Ei. Sieltä, ei sieltä reiästä. Ihana se Ikean paikka, mitä minä Helsingissä asussa ehkä jopa inhosinkin. Niin kuvasto ja vinonpino, niin päästään jo sisustamaan. Mie luopus mistä. Ei tästä luopus mistään. Ei siis kun miettii näitä, vaikka lähtee tästä kodista, että nämä seinät ja kaikki ja se, että remonttia tehdään ja meidän unelmat ja toiveet ja on semmoinen täällä pohjan tähden alla olo tosi vahvasti, niin eihän täältä halua minnekään. Että ainut mulla on se Ville, mitä minä kaipaan. Minä rakastan leipomista ja sitten varsinkin sitä ystävää, joka on tulossa tänne ja hän rakastaa minun pullaa. Se on semmoinen pullahiri. Silloin kun Santahaminassa vielä asuttiin, niin Sari kun ties, että me olin kotiäiti ja joka toinen päivä vähintäänkin leivoin. Hän vieraili meillä vähintään joka toinen päivä. Ja sitten kerran jopa soitti, että paistas kuule lettu ja me tulisin kahville. No minähän paistelin lettu ja hän tuli kahville. Tämmössä maalaiselämää kaikkeen kuuluu se, että kun on joku juhlapyhä tai muu, niin ei hallut tupottu 4 seinän sisällä 2 yksinään tai mitenkään. Se on sitä elämää, että suapi hösäätä ja tehdä ja se, että päässyt ne ystävätkin nauttimaan tästä tunnelmasta. Ja kun tää ei tunnu siltä, että Helsingissä jos tuli joku vähän vierampi kyllä sanottaan näin, niin sitä ressas enempi. Se tuntui jotenkin ahisti ihan, en minä tiedä. Se oli semmoista posliinipyttyjä asettelua ja varmaan sitä tietyllä tavalla kulissia. Et täällä se on jotenkin sille, että ei tarvi olla etukäteen valaamista sille ja sit suapi niin päin hönksytte kun haluaa olla just semmonen kuin on. Ja ainahan täällä saunuttaa, ethän se paljaamillas oo missään muualla. Täällä se ei vaivannuta. Se kuuluu asiassa. No mitenkäs on männynä? Se on kiva. Oot ulkoilunut paljon ja muuta. Mitäs sä oot tehnyt? Eipä koulujuttuja katsellut ja kilmannut ulkona ja tanssia? No vähän se tanssi tuolla käytävällä kerran, mutta en mie nyt niin paljon enää. Me ollaan kaverin kanssa soiteltu paljon musiikkia nyt, että meillä on semmoinen oma pieni bändi siellä. Joo, ketkä nyt sinne bändissä? Parkkasen kanssa meillä on 200 bändi. Me jättiin levytysstudio. Joo. Että pääsis vähän semmoista kokeilua tekemään ja muuta.
pystytään Villen kanssa juttelemaan todella monesta asiasta nykyään. Aina vähän niin kuin semmoinen jes olo. Todella semmoinen tyytyväinen ja iloinen olo sitten on. Se kaikki, joka ikinen sekunti ja minuutti, kun näkee se Ville, niin semmoinen rauhoittava olo, että siinä se veli on. Tämmöistä leivontamusiikkina ei voi olla mitään nykyajan musiikki. Se on Olavi Virta tai Henry Thiel. Se on semmoinen varmaan tavallaan psyykkinen kokemuskin. Sitten, että tämmönen hirsinen talo ja kajareista tuommoista lepposta mennyttä aikaa. Ja tulla itsellekin semmoinen iätön ja ajaton olo. Ja joku semmoinen lapsuustunne, kun muistaa, kun äiti ja mummo leipoi. Ja silloin niissä soi Olavi Virrat ja humpat ja sitä pienenä otti ne tuoksut ja kaikki sit kun pyöri. Sit sai sitä lämpöstä. Ikinä ei tarpeeksi saanut. Tuutko Viivi auttamaan Niino? Pesää se kädet. Leivota pulla. Saatte tehdä noista pullukoita. Miten pitää ottaa? Tehkää noista semmoista kuin halutaan. Miten Uffan pyörittää? Ukkoja, tippuja, kieppäjä, sydämiä. Niina on Viivin Santahamina-ystävistä ensimmäinen. Markon työkaverin tytäriä ovat samanikäisiä. Heillä on natsannut. Että aivan ihana helsinkiläinen tyttö on aina asunut Helsingissä. Tällainen talo olisi kiva. Tällainen iso ja tilava ja sitten toi piha ja kaikki tällaiset. Voisi kesällä varmasti käydä uimassa tai niinku tuossa järvessä ja kaikki kiva. No, mutta siis kyllä mun mielestä Viivi on mulle melkein kuin sisko. Tai meillä on sille, että me kerrotaan toisillemme melkein kaikki. Tai mä ainakin kerron. Kylläkin. Tämä välimatkahan on naurettavan pieni, kun miettii, että se on se 5 tuntia sanotaan, kun olet junalla Helsingin keskustassa. Jos joku sanoo, että se on pitkä matka, niin kyllä on aika lyhytnäköinen elämä ollut, että ei se ole pitkä. Et kyllähän tielläkin voi miettiä sukutorrailua ja voi mennä 8 vuotta, että ei näe toisiaan. Et ei se, jos oikeasti ihmisestä välittää ja tykkäävää ja haluaa olla, niin tämmöinen Helsinki höljakkä välimatka, niin ei se kyllä ole mitään. Esimerkiksi Ville, vaikka ei asu täällä, niin Ville viimeksi käydessään sanoi, että äiti, hänellä on se olo, että tämä on se sukutalo. Että kun Viivi on iso ja minä olen iso ja Ida ja Paavo on iso ja te olette vanhoja ja ollaan muualla, niin sitten on se lomalla, tullaan mummolla ja tämä on se sukutalo. Mennäänpä sykkymään siitä jutusta alas. Tai alas. Hei, me lähden Sarria hakemaan. Kello alkaa olla jo. Eiköhän se kiskopusi. Mieluummin etuajassa kuin jälkiajassa. Pienistä huoli. Hei hei. Moi moi. Sarin
Sarin kanssa nähdään ensimmäistä kertaa meidän muuton jälkeen nyt, että Sari ei ole käynyt ja me ei ole Sari Helsingistä päästy näkemään. Että paljon on puhelimessa puhuttu ja ne on semmosia jopa 1,5 tunnin puheluita, räpäätystä kamalloa ja että kyllä niin kuin ihan älyttömästi odotetaan. Näin laulumme soi, ei sammuttaa hiljaisuus, laulaja voi. Me ollaan semmosia itkunauru-ihmisiä, mutta se on niin ihana. Minua ei haittaa vaikka Sarihin muuttaisi tänne yhtään. En sua ystäväi. Nähdään lapset. Moikka! Paavo noin iso jo. Tuntuko se Paavo edes? Moi Paavo. Moi. Moi. Ihana neitti. Älä nyt enää itkeä. No ei sille tuntuu niin hyvältä. Älä se itke. Älä itke. Älä itke ja itke ite kuitenkin. Ja täyspäivä hulluja. Oi että. Kuule kahville suoraan joo. Joo, ihanaa. Siinä on jo. Raiskupiirakko ja nää siihen muuttuu, että mie sinun varten sitä puhua. Niin, mä arvasin, että sä teit sitä. Oi että. Kyllä me otais pitkään elettää. Jos me itketään tätä tahtia. No kyllä me eletään pitkään, jos me tätä tahtia ja naurettaa. Nauretaan ja eletään pitkään. Oi että. Se Iida tuolla alakerrassa. Tää on Iida huone, jossa sinä nukut. Sitten tämmönen prinsessaunelma. Ihana prinsessaunelma. Mä pääsen tohon tuttuun ja turvalliseen sohvaan. Kato, jotkut asiat ei muutu. Ei muutu. Täällä oli Viivi. Voin nyt tupsutella sinne. Aha. Tää on Viivi. Oi että, tämähän on oikein. Täällä on Tuossa on niinku pesutilat ja... No tuolla on se sotku-ullakko. Minä esittelen sinulle sen. Sitten jossain. On ihan karme. Ai että. Mut tää on et vielä kannata sitten messossa käydä, reikä siellä on, mutta pytty uupuu ja allas tulee. No niin, ja mutta sitten tähän kuitenkin. pitkä meikkipöytä. Aivan. Neidit haluaa. Aivan. Ville on kasvanut, se on päätä pitempi kuin meikäläinen. Tuttu tunne. Väärinpäin. Menikö väärinpäin? Tuhlaa kyynelin hetkeäkään en. Aikojen halki näin laulumme soi. Ei sammuttaa hiljaisuus, laulaja voi. Ja se soi, ja se soi, yhä syömessäin unhoita en. Ihan voi sitä postikorttia. Siellä on hiihtäjiä, pilkkiöitä. Viimeisen asti. Sinun eikä kenenkään muun. Tää ei oo unelmaa. Sä tuo kaukaisemmaa. En mie Helsinkiin en lähtis mistä hinnasta. Se harmittaa, että et tullut ennemmin. Miksi mie olin niin tyhmä? Kaikilla tietysti on syysä. Markko en olisi välttämättä muuten törmännyt, jos olisi eka maitojunalla lähtenyt. Ja... No kaiken pohja minun mielestä on se, että Marko ja minä rakastetaan toisiaan aivan oikeasti täysin konstailematta.
Ja se, että me ei ole koskaan valeheltu toisille, ei ole ollut tarvetta, ei ole ollut semmoista niin kuin, minä olen kertonut eka kun tutustuttiin ne huonot puolet itsestä, niin miten kamala minä olin ex-miehelle esimerkiksi vaimona varmasti ja se mitä minä itse itsessäni inhoon. Ja Marko kertoi itsestään kaikki kamalat. No niin kuin saunominen on minun, voisi sanoa, uskonto varmaan verrattavissa siihen kokemukseen. Että on se, ne kaikki lämmität sen sauna ja aherrat ja sitten se entisaikojen tunnelma, että siinä saunassa, kun se on vanha sauna, niin tuntuu, että linkittyy johonkin isompaan enempää, mitä etelässä ei ollut, että oli vain loma-aikoina. Ja se tunne siinä kotisaunassa, että laitat puolison kanssa saunaan ja ne lapset on pienet pallerot niissä syvissä vesisuikoissa, polskuttelua päät vaan heiluu. Tulla on semmoinen olo, että on äiti. Se on tosi ihana. Se, että Marko on kyennyt hyväksymään Viivin ja Ville, minun aiemmasta liitosta olevat lapset, osaksi perhettä, että on niinku oikeasti. Ei tarvitse teeskennellä eikä pidetä kulisia yllä. Meidän elämäenergia ei kulu siihen, että me ollaan mukaan jotakin ne kiviset, vaan se, että kun me tullaan kotiin ja ollaan kaikki yhdessä, niin me ollaan meidän perhe. Meitä ei häiriä, jos joku tänne tullaan, mutta ei meitä häiriä se, jos ei kukka tuu. Meillä on silti hyvä olla. Varsinkin silloin, kun ei ollut vielä täällä, niin sen tiesi, että Sydämen koti oli täällä. Mulle Sydämen koti oli paikat, lapsuuskesämykki Kontiovaara, ihmiset, isä kyynärsilmin aikuiseksi asti saattelemassa, kun lähdin pois täältä lomalta. Ja se tunne Helsingissä, kun oli, että se menee, että se katoaa, osa minuutta katoaa jonnekin, että tuntuu, että siitä on niin kaukana, että sitä ei ikinä tavoita sitä Sydämen kotia. Se syyllinen olo, kun tänne lomilla tuli, että minä on suttunen, että minä en jotenkin, enkö minä ennen kuulu tänne. Se oli ihan karmeata. Sitten nyt kun tiellä on, niin toipumista on varmaan siitä, että oli menettänyt tämän kaiken, mutta myös sitä helpottunutta onnea, että vähän kuin semmoinen olisi uudelleen syntynyt. Kemalle olisi valu pois. Se on valu. Katsotaanpa. Haluatko Paavo maalata rinkelille? Kato, äiti. Haluatko jonkun muun? Mä teen täppöinen punainen. Marko! No. Mikä saa kotiin? Terve! Terve, joudut tulemassa ympälä haraamaan. No. Se on hyvä. Raapatetaan vaikka tuvan ikkunan alta tuosta peilistä, vai mennäänkö me tuohon saunarviin? No tää on niinku silleen, minusta tää on se koti. Että jos mä mietin aina Helsingissä, että mikä on koti, niin se oli aina. Ja kyllä se vieläkin on. Ja täällä on kaikki niinku Uki ja Mummi, Olavi ja Alpina sielut minusta. Ja sit kaikki, kun sieltä oma isä on tällä lapsena ollut. Sitten aina niitä muistoja aina saanut kuunnella ja nyt on ne omat lapset ja lapsenlapset. Ja tämä paikka on niin kuin semmoinen suvun sielu, voisi sanoa näin. Kyllä se lapset tarvitsee sen paikan, mistä on niin kuin sanotaan, perijurin lähteneet kuitenkin. No mie kyllä issi kaipasin ihan älyttömästi.
Et silloin oli niitä ihan älyttömän pitkiä puheluita. Silloin tuntui, että juteltiin kyllä enemmän kuin nyt, vaikka asutaan likekkäin. Tietysti kun oli etäällä, niin sitä vielä piti enempi niin kuin, yhteyttä. Niin, jotta nyt kun on lähellä, niin se on se luottamus, että se toinen on siinä. Sitten oli aina, ne oli kivulia, kun Helsinkiin piti lähteä. Ja sitten isä aina auttoi asti suotteli ja tippasi limpsa, oltiin molemmat. Jotenkin minusta tuntui, että meillä on niinku revittää jotta irti. Että niinku ne juuret olisi rasahalla. Aina oli se Helsinkiin lähtö, oli semmoinen vähän äksynnillä lähtöön näkyy, jotta kun se siitä aina tuntui sille, että se oikeastaan sitä päivää muutti pahallakin, jotta kun tätä äksynti alkaa, kun Helsinkiin lähtö on. Kyllä sitä pitäisi haluta elle ja välittää itsestä ja läheisistä ja sen verran, että uskaltaa tulla takaisin. Se on jotenkin, että vaikka siellä sitä kaikkea mukaan materiaa ja pääset mukaan pätemään, mutta sillä, että kun tosiasiassa kukaan ei semmoista tarvitse. Sen pitää myös tarvittaa, että sitten se huomaa, kun ihminen on yksi, että mikä on tärkeää ja mitä oikeasti ihminen tarvitsee. Niin se on hyvin vähän ja se ei ole materiaa. Oikeastaan seurasi ja tämä ajan ilmiöstä, kun onko se sitten liian pitkälle koulutettu, jotta näillä kuvittelua, että muualla se on parempi, vai mikä se on oikein? Minusta tuntuu, se on taas semmoinen aika mystinen kysymys suhteessa semmoinen. Mikä se ihmiset ajaa siihen, että se ei löydy, sitä pitää ympäri maapalloa huolella, että missä on helpompi olla ja parempi olla. Ja ne, jotka täältä on lähteneet kaikki Ruuhka-Suomeen. Ja nyt ne kun on tullut ikkeen, niin kaikki kaipaavat, että kun olisi se paikka, minne palaatakin. Ja niin. Runoista on tykännyt aina, ihan pienestä tytöstä asti. Äiti osti meille semmoisen Hanhi-Emon Iloinen lipaskirjan, mitä sitten siskon kanssa tavattiin ja luettiin. Ja sitten punaisen runokirjan niin ostin. Me oli ennen sitäkin kirjoitelluna. Niin ihan tuolla on 1989.5.4. Se on tällaisen päivänsä. Tää on niinku minun päiväkirja. Et kun ei kaikkea, tässä ei ole lukkoja eikä mitään ollut. Ja tää on alkaa siitä, kun minä on nuori tyttö, eikä ole poikakaveri eikä mitään. Ja just ne unelmat, kun sitä olisi tahtonut, että se on. Sitten on se kaari, kun ensimmäisen mieheni tappaa ja se rakastuminen ja kaikki se, mitä meidän avioliitto oli. Ja naurettivin tätä surullisinta tässä on se, että tämä kirja oikeasti päättyy meidän eroon. Se ei ollut ajateltu juttu. Ne runot, mitä täällä kesälomilla, kun mulla aina tämä kulki mukana kirjoitan, niin ne on tosi sitä sinistä taivasta ja sitä kun Kontiovaarassa kesämökillä on ja yksin kävelen vaaran päälle ja se tuulehumina puissa. Siis eihän sitä Helsingissä ollut. Kaikki se on niin kuin näissä ja sitten Helsingissä minä sain voimaa siitä, kun minä luvin niitä. Ja nyt on niin kuin, uusi runokirja eron jälkeen aloitettu. On monta vuotta jo ollut, yli 6 vuotta. En minä tähän ole kamalasti saanut mitään. Ja varsinkin nyt kun minä on täällä. Eikä tietysti varmaan ole aikaa ollut, mutta ne on ihan erityylisiä. Ne on ihan, niissä on niin kuin enempi valloa ja semmoista, näkyy semmoinen seesteisyys, ihan erilaista. Et ihan otan mielenkiinnolla, että millä minä täytän tämän sitten.
ollaan täällä Helsingin Stockmannilla entisellä työpaikalla. Hetkellisesti ehdin täälläkin olla. Se oli yksi unelma silloin, kun asuin täällä, että tuonne minä haluan joskus töihin. Ja sitten pääsin ja sitten sinne se jäi, tänne se jäi. Enää ei tunnu siltä, että tää olisi sille elämässä niin tärkeä, kun silloin oli joku semmoinen ura-asia. Lomalla. Ihania. Wow. Tiistai ja toiset on töissä. Ja oikeastaan sekin on ihana, että kun asuu siellä ja nyt kun tullaan tänne, niin täällä saa nauttia ne, mitä silloin kun asuu täällä, niin ei osannut nauttia olla rennosti, että koko aika oli se hikipantaolo. Että nyt sitten kun tullaan, niin saapi olla tälle ja maleksi ja kateella ja nautti oikeasti niistä etelähedelmistä. Se välimatka on niin hyvästä toisilla. Ainakin se, että 3 lapsista on syntynyt Kättärillä. Että se on niin kuin aina kun ajettaa ohi, niin minä muistan hihkua tuolla te synnyitte. Ja sitten on tietysti niitä Markon kanssa ne ensitreffit. Täällä oli, me ikinä unohan niitä, kun käytiin syömässä yhdessä. Ja sitten on, kyllähän tämä on kaunis paikka. Ja Suomenlinna ja Santahamina on luonnon puolesta on niin kuin aivan yliveto. Ja tämä kauppatori ja kauppahalli, eihän missä muualla Suomessa ole tämmöistä. On tosi kaunis kesäkaupunki. 2K. Pieni ja hentoote. Tämä on antanut. Kun itse syntynyt täällä, niin ei sitä silleen, että kaikenhan tää nyt on antanut, mutta tähän mennessä on ollut. Että se on sitten tuolla maalla tulee enemmän, mitä se antaa sitten tästä eteenpäin. No tällä kertaa se on silleen, että kun ei tarvi hyvästellä mitään. Että Helsinki jääpi ja tänne tietää pääsevänsä uudelle, mutta sitten on se, että Villehän mulle oli se aina kaikkein vaikein hyvästeltävä, että se aina tuntuu, että osa sydämestä palasina jääpi tänne. Ville lähtee meidän mukana. Höljakkä ja jääpi sinne asuun. Itkettävä ehkä, mutta se on niinku semmonen... Ja niinku... Se on enemmän kuin kenenkään lottovoitto. Et se lapsista se yksi, joka on ollut erillään. Sekin tulee ne pienet juurensa saapi saamaan multa ja meistä kasvaa vahva iso puu yhdessä. Tässä on käynyt sille, että Marko meni Villen tavarat muuttokuorman mukana Höljäkkään ja
sitten me loput tullaan perästä ja sinne jäähän asustelemaan koko perhe. Ihan valtava juttu. Tämä on Ville oma päätös ollut lähteä kunsimaan tämmöistä vaihtoehtoa. Että ei varmasti helppo, koska tiedän, että Villelläkin jääpi, tietysti kun on vauvasta ollut, niin ihan sydänystäviä tänne. Ihan niin kuin Viivilläkin jäi, mutta se on tosiasia, että jos ne on oikeita ystäviä, niin ne ei hävi. Mutta niin kuin äitinä jopa pitää sanoa, että tuntuu, että lapsi kasvaa henkisesti ohi, kun kykenee noin vakavia asioita, valtavia päättämään. Että se on niin kuin hieno poika. Minun poika. Tosi. Ennen kuin Viivikään meni, niin oli siinä semmoista pientä mietiskelyä ja elättelyä sillä ajatuksella, että on puhuttu tosi kauan. Että sitten kun Viivi muutti, niin tuli vähän itsellekin se, että pitäisikö lähteä perässä vai vielä jäädä tää hetki katsomaan tänne. Ja sitten tuli sillä, että jäin sitten vielä vähäksi aikaa katsomaan tänne tätä elämää ja setvimään, että onko mä oikeasti valmis. Ja se tähän ajankohtaan tuli se, että kun on koulut ja muut vaihtumassa, että nyt mä sen teen, että tää on se sauma, että tästä parempaa saumaa näin sanotusti ei voi tulla. Että se oli sillä, että äitiltä tuli niitä voimia, niin sitten mä rakensin niistä sen sillaa itselleni ja lähdin toteuttaa tätä. Ja tänne asti on päästy. Että mikäs tuo numero on? Toi on varmaan kakkonen. Täällä taitaa olla 3. Mennäs täällä. Tämä on meidän koulu. Katsotaan siinä vielä se myyrä nähty. Mä tulen läpi kaiken tyhjyyden. Mulla on onnea, mä tiedän sen. Mua odotetaan. Mua odotetaan kotiin päin. No niin, nyt se matka alkaa kotiin. Kotiin päin. Poikuetta hautoa, on tehty töitä ja rahaa. On tullut taloa, autoa ja ehkä vähän mahaa. Näissä